Ja sitten katsotaan vähän, miten saa helposti parannettua tätä taskuvarkauspuolta sekä sitten tiirikointia. Ja noin kaikki varmaan nyt, ketkä on tätä hiukankaan pelannut, niin tietää tämän Müllerin, mikä on sen Teresan sukulaisia, missä sulla on oma sänkykin, eli täällä rattaan yläpuolella, missä on tämä oma sänky. Ja sehän opettaa sulle siinä yhdessä välissä sitten, miten taskuvaraspuoli toimii. Mutta sä voit koska vaan mennä sille juttelemaan ja sanoa sille, että sä haluatkin yrittää uudestaan I'd like to tätä try and get treeniä. dancing again. As you wish. Ja nyt alkaa taas I'll stand tää here and pretend tavallaan I niinku don't know you're sivutehtävä. First, Skippaillaan nää nyt tästä trusty pois. Ja nyt me mennään tän äijän taakse. Ja mä voin näyttää täältä, eli kun mennään skillseihin, niin tää mun hiipimispuoli on nyt neloslevelis ja seuraavalle levelille päästään seuraavaksi, niin nyt on 39% mennyt ja sitten täällä on erikseen tää taskuvarkauspuoli. Mä olen vasta level 1, koska mä en ole tätä tehnyt käytännössä ollenkaan ja mä oon nyt 91%. Nyt sitten lähdetään suorittaa tätä. Mä en ole tosissaan mikään hyvä, koska en ole tätä tehnyt ollenkaan. Ja nyt kun huomataan, että se on tuolla toispuolella, ei lähdetä ollenkaan yrittämään, niin me tulee tässä hyväksytty suoritus. Mut sitten yritetään. Ja nyt saatiin. Ja nyt me ollaan tehtävä läpi. Ja tuolla nyt jo nähdäänkin, että mä nousin uudelle levelille. Vasemmassa yläkulmassa tuli ilmoitus ja sain jonkun perksin siitä auki. Skippaillaan nää tästä ja mennään katsomaan. Niin, noustiin kakkoslevelille nyt jo 7%. Sehän oli ykköslevelillä 91% tuossa aikaisemmin. Ja tää oli 39% level nelosella ja nyt se on 46%. Eli nämä molemmat kasvaa. Ja sä voit tehdä tän niin monta kertaa kuin sä haluut ilmaiseksi. Sitten toinen juttu, niin tämä samainen kaveri opettaa sulle sitä tiirikointia yhdessä välissä. Niin sä voit mennä tänne taakse, missä on tämä arkku, millä harjoiteltiin silloinkin. Ja lähdetään sitä. Tässä toki täytyy olla noita tiirikoita, mutta ui, onnistutaanko me edes tässä? Onnistutaan. Ja nyt avataan, niin kuin nähdään, tää on tyhjä. Katsotaan muualle, mitä on taas lukossa. Mä unohdin äsken näyttää. Täällä on lockpicking, eli me ollaan level 3:lla. Nyt me ollaan 80%. Ja mennään uusiksi. Ja tässähän on nyt itse asiassa semmonen vielä, mä voin tässä samalla näyttää. Eli nyt meillä on tässä kohtaa, tää aika täällä niinku keskellä. Niin tää on aika vaikea tästä statin kanssa tätä hoitaa. Niin painetaan stoppia. Mennään uudestaan. Niin kuin nähdään, se ei olekaan enää tässä kohtaa, se on vaihtunut. Nyt se on tässä kohtaa. Painetaan uudestaan stoppia. Nyt se ei ole täällä. Eikä täällä. Vaan nyt se on tässä kohtaa. Niin tällä tavalla sen voit, jos saat rauhassa jossain koittaa, niin kannattaa koittaa niin kauan, että sä saat jonnekin tänne reunaan se. Voidaan koittaa vielä, jos onnistuisi. No nyt saadaan melkein tänne reunaan. Se on paljon helpompi täältä suorittaa tää avaus. Ja taas me avataan se. Katsotaan muualle, ja se on lukossa. Ja nyt kun mennään katsoa skilleihin, meillä oli äsken 80%, nyt on 95%. Koitetaan vielä kerran, jos päästään seuraavalle levelille. Oi, oi. Nyt.
tämäkin paha, kun tämä on niin kuin päinvastakkaisessa suunnassa. Noin. Huhhuh, se olikin vaikea. Ja nyt jos mä nyt tosta oikein näin nopeasti, niin tonne yläkulmassa, niin päästiin seuraavalle levelille. Nyt me ollaan neloslevelillä, 9 taso. Ja ainakin tänne taskuvarkauspuolelle saatiin yksi uusi perksi auki. Okei, otetaan toi sitten tosta. Mutta näin helposti pystyy parantamaan näitä kahta taitoa. Tai nyt se ei edes kahta, vaan koska täällä nousee myös tämä stealthi. Se on nyt jo 60%. Tämä nousee muistaakseni myös tuossa lockpicking, eli tiirikointihommasta. Eli tavallaan 3 eri taitoa pystyy ilmaiseksi täysin ilman seuraamuksia treenaamaan. Suosittelen.